sitä vielä tuolla uuden biisin arvostelupain. Kyllä. Ja olen käynyt ilmassa pizzaa ja olen syönyt sen. Tänään ei ole se asia, vaan nyt kuvataan biisin arvostelua. Kun Arto Lindemanilta tuli eilen yöllä biisi, niin kuunnellaan tämän ensiksi. Ja sitten mä sanon mielipiteeni. Sanoisinko kolme polkautta viis. Joo, se on niin matkimista toistaa sama biisi, mut vähän eri sanoin. Kertsi oli kyllä sama, mut se oli vähän matkimista. Mut ei se mitään. Tykätkää te laitakka kommentoida moi. Ja älä hermostuko tästä, kun mä annan oma mielipiteeni.